Moi! Mä oon Ilmari viestintätoimisto Avarasta ja käydään tällä videolla läpi se, että miten Google Formsissa tehdään kyselyitä. Forms on tämmönen Googlen ilmainen lomakepalvelu tai lomakesovellus, joka toimii verkossa ja se on tosi helppo käyttää. Mä oon tehnyt esimerkiksi tällaisen viestintäkyselyn, jossa kysellään vähän työyhteisön sisäistä viestinnästä. Mä laitan linkin tähän esimerkkikyselyyn tuonne kuvauslaatikkoon. Tutustu tähän, jos haluat. Mutta aloitetaan ihan alusta, eli siitä, että miten päästään tekemään näitä lomakkeita. Mennään tällaiseen osoitteeseen kuin docs.google.com/forms. Ja tämä edellyttää sisäänkirjautumista Google-tilille, mutta monella se onkin jo valmiina, jos on Gmail-postia tai muuta. Mutta jos ei ole, niin sen tilin voi Googlen kautta tehdä, ja se on tosi helppoa, ja se on myös ilmasta. Ja sitten tosiaan päästään tänne Formsin etusivulle, jossa nähdään ne lomakkeet, mitkä on aiemmin tehty, ja tuosta täällä päästään tekemään uusia lomakkeita. Tässä on perusnäkymä lomakkeesta. Tonne pystytään tehdä tai vaihtaa otsikko esimerkiksi. No. Viestintäkysely, noin. Ja niin kuin huomaatte, niin tämän asiakirjan nimi ja tämän lomakkeen nimi on kaksi eri asiaa. Tämä nappaa tämän asiakirjan nimen suoraan lomakkeen nimeksi, mutta tämä lomakkeen nimi voidaan muuttaa muuksi kuin mikä on tämän asiakirjan. Tuohon voidaan laittaa lomakkeen kuvaus, kuten mä oon laittanut täällä esimerkki lomakkeessa kuvaukseksi, että mistä tässä on kyse. Sitten tästä painikerivistöstä saadaan lisättyä erilaisia elementtejä tänne. Tekstiä, kuvaa, jopa videoa, tai voidaan jaksottaa tätä kyselyä. Voitaisiin tehdä esimerkiksi yksi jakso sisäiselle viestinnälle, toinen jakso ulkoiselle viestinnälle. Sillä voidaan vähän jäsentää tätä kyselyä. Mutta ehkä tärkein näistä elementeistä on tietenkin kysymysvalinta. Ja näitä voidaan tehdä sitten erilaisia tänne. Voidaan tehdä sanallisia vastauksia, erilaista monivalintaa, ruutua, kuritusvalikkoa, päivämäärää, aikaa, lineaarista asteikkoa ja niin poispäin. Kun ollaan valittu tämä kysymysmuoto, niin sitten tuohon kirjoitetaan kysymys. Ja täältä näistä pisteistä pystytään sitten esimerkiksi lisäämään vihjeteksti tai muokkaamaan vähän muuten tätä kysymystä. Sitten kun ollaan tehty valmiiksi nämä kysymykset, niin täältä ylhäältä voidaan vaihtaa ulkoasua tai voidaan vaihtaa väriä ja väritä kuvaa tai muuta. Ja asetuksesta päästään muokkaamaan sitä, että minkälaisia kehotuksia tämä Forms antaa sille vastaajalle. Kehottaako tämä esimerkiksi lähettää toisen vastauksen vai lähettääkö jokainen vastaaja vain yhden vastauksen. Sitten kun kaikki on valmista, niin voidaan painaa tätä lähetä ja lähettää tämä ihmisille sitten vaikka linkkitekstinä tai sitten upotettuna suoraan sähköpostiin. Eli silloin pääsee sähköposti-ikkunasta suoraan vastaamaan tähän lomakkeeseen. Ja sitten kun tämä on lähetetty, niin tänne rakennenäkymään tulee myös vastaukset. Tämä on tosi kätevää katsoa näitä vastauksia tämän rakennenäkymän kautta. Tässä saadaan tiivistelmä siitä, että miten esimerkiksi vastaajat on vastanneet tähän näihin tälppäkysymyksiin. Tässä tuli piirrot-kaavio. Ja sitten tässä on myös koostettu näitä sanallisia vastauksia. Ja voidaan katsoa myös yksityishenkilön tarkkuudella niitä, että kuinka kukin käyttäjä on erikseen sitten vastailleet näihin kysymyksiin. Kuitenkin tässä voidaan säilyttää anonymiteetti. Eli tällaisista päästään tarkastelemaan näitä vastauksia. Tällaista on siis Google Formsilla kyselyiden luominen. Kiva kun katsoit tätä videoa. Toivottavasti teillä on hyötyä näistä kyselyistä ja mukavia hetkiä Google Formsin parissa. Moi vaan!